Ollisen Jere, tervehdys. Olen toimittaja Mikko Juuti. Mä oon Toni Tervo. Moi, mä oon Gogi Mavromihallis. 2012 aloitin radiolinjalla, 2013 valmistuin. Valmistuin Laajasalosta 2012 siis. Mä valmistuin Crossmedia-linjalta Laajasalosta 2014. Mä olin Laajasalossa 2010-2011, eli toukokuussa 2011 pääsin pois. Radio Cityn päivää hostaan. Sanomissa nyt 3 vuotta ollut kotimaan toimittajana ja viihdetoimittajana. Sen jälkeen mä oikeastaan aloitin aika suoraan kesätoimittajana Vantaan Sanomissa, jossa mä olin myös Laajasalon aikana harjoittelussa. Ja sille tielle oikeastaan sitten tuli jäätyä. Mä oon täällä Iltalehdellä töissä. Mä sain työharjoittelupaikan sieltä Crossmedian kautta ja sitten mä sain kesäduunia ja mä sain vakio sopparin. Ehdottomasti kaikkein hauskinta on se, että tässä saa toteuttaa aika hulluja, villejä, välillä jopa hölmöjä, täysin idioottimaisia ideoita, muitahan mulla ei juurikaan ole. Muuten mä en tällä alalla pärjäiskään. Tässä näkee hirveästi erilaisia ihmisiä ja on kaiken kanssa tekemistä. Näkee joka päivä erilainen työpäivä, niin se tästä tekee niinku ihan luksushommaa. Ylipäätään toimittajan työssä on se, että tosi paljon vaihtelevuutta tulee. Se, että päivittäin tulee melkein uusia asioita. Aika vapaata, että saa tehdä ihan mitä mieleen tavallaan tulee, että voidaan tehdä niinku idea, toteuttaa se videolle. Yleensä tapaa haasteltavissa uusia ihmisiä ja erilaisia maailmankatsomuksia ja tommosia, niin se on vaihtelevuus on varmaan se, mikä mulle tuli sekana mieleen. Ehdottomasti uutisihmisillehän on hienointa elää tällaisessa mediassa, joka seuraa asioita niin kuin hetki hetkeltä. Kun on uutisnarkkari, niin täällä se ainakin tyydyttyy. Hyvä toimittaja on luonnollisesti kiinnostunut siitä, mitä ympäröivässä maailmassa tapahtuu. Heittäytyminen se, että ei pelkää hyppää sinne syvään päähän ja antaa mennä vaan. Lainaan meidän päätoimittaja Risto Hietasta ja sanon, että pitää tietää, milloin ei tiedä. Eli pitää osata kysyä. Toimittajan täytyy olla valtavan utelias. Hyvä toimittaja ottaa faktat aina selville muualtakin kuin MV-lehdestä. Täytyy osata kirjoittaa. Hyvää suomea. Mutta nykyajan mediamaailmassa myös me kirjoittavat toimittajat tehdään yhä enemmän ja enemmän videoita. Avoimuus, uteliaisuus. Siinähän noita on. Laajasalo oli hauska paikka. Tämä oli hyvä koulu. Se mielenkiintoista ruuat. Mä en itse muistaakseni kokenut Coca-Cola-kastiketta, mutta luumulla täytetyt lihapullat oli kyllä yksi jouluruoka, mikä jäi erikoisella tavalla mieleen kyllä. Yllättävän siis hyvät fasiliteetit. Täällä tehtiin oikeasti niin kuin tosissaan, että se ei ollut mitään sellaista, että vähän leikimme radiota, vaan oikeasti tehtiin radiota. Laajasalossa opetus oli oikeasti tosi hyvä. Maanantai-tunnit ja ne oli aika intensiivisiä, että vielä tähän mennessä kukaan muu ei ole mun uralla pyytänyt mua menemään haastattelemaan romanikerjäläistä niin kuin paikan päällä kadulla, joka ei siis tosiaankaan onnistunut. Pääsi oikeasti tekemään, että siellä tehtiin ja siellä sai tehdä, niin se oli kiva. Ihmiset siellä, niin nehän sen opiston tekee ja meillä oli kyllä erittäin hauska vuosikurssi. Että jopa tämmöinen vanhempi setämies viihtyi siellä. Tämä koulu antoi ja avasi mun silmät ihan tavallaan uudenlaiseen radioon. Mä luulin radion tekemisen olevan jotain ihan muuta kuin mitä mä sitten tajusin, kun mä tähän kouluun tulin, että mitä se todellisuudessa on. Ja ne on just niitä työkaluja, mitä sitten tästä sai omaan työkalulaukkuunsa, kun tonne työelämään lähti.